FinRC.com. Ensimmäinen kierros takana, kärjessä Kuokren, toisena Heinänen 3 sekuntia perässä, kolmannen Kervola 36 sekuntia kärjessä, neljäs Siltanen 46 sekuntia, viides Mairoes 6,5 sekuntia kärjessä, kuudentena Hovi 7 sekuntia perässä, seitsemäs Nyman 8,5 sekuntia kärjessä, kahdeksas Montonen 1,5 sekuntia kärjessä, yhdeksäs Salmeen 2,2 sekuntia kärjessä, kymmenes Salmeen. Toiset kierrät takana kärjessä Kuokreen, toinen Heinän toinen sekuntia perässä, kolmena Kervola 43 sekuntia kärjessä, neljäntenä Siltanen 4,5 sekuntia, viides Mairue, kuudes Nyman, seitsemän Hovi, kahdeksas Salmeen, yhdeksäs Montanen. Thank you.
aika täynnä, aika auki maaliin ja varkolle. Oh, my God.